Samuli Federley, 35 vuotta nuori, on soolokitaristi. Mitä aiot esittää? Mä vedän tämmösen hittipotpurin. Sieltä tulee pikku ylläri myös Jarille. All right. Mä yritän vähän sitä tuoda esiin, että kitaran soitto voi olla myös niin kuin muutakin kuin vaan soolo. Siellä, täällä tai komppi. Soitin, että se voi olla ihan niin kuin, tällä tavalla niin kuin solisti. Ole hyvä. Yes. Kiitos. Kiitos! Kiitos Samuli. Siis heti eka soinnusta mä kuulin ja näin niinku sä oot jollain isolla stakella ja siinä on valo ja multimedia show ja Samuli Federley. Ladies and gentlemen, ihanaa soitantaa, sä oot tosi hyvä. Kiitos. Jättelä kädet käy kuin kärpän pyytäjälle. Kiitos esityksestä. Kiitos. Kyllä tässä on sitä jotain ja paljonkin jatkoon. Ehdottomasti jatkoon. Erittäin samaa mieltä, eli jatkoon myös muuta. 4 kertaa jatkoon. Kiitos. He's a world star.